No niin, se olisi Muveks tässä taas, terve. Nyt olisi sitten aiheena sellaista videoa, ottakaa mä heitä tästä nopea kännykän äänettömällä, ettei kuulu siitä häirintää tällä videolla. Eli videon aihe, miten asentaa Farming Simulator 2015 modin tai 2013 käy niin kuin suht samalla tavalla tai samalla tavalla, mutta ei saa mun modeja siihen, koska mä en oo niitä uploadannut. Mutta näytetäänpäs ensiksi vähän perushommaa. Eli ne modithan täytyy laittaa. Ensiksi teidän pitää olla käynnistänyt kerran peli. Mennäänpä peliin. Toimiiko tää näkyy? Joo, näkyy. Ja tuo näkyy tuo. Sori, teillä näkyy hetken mustana. Noin. OneOpsilla menette Options ja Mods. Eli tänne tulee sitten niinkun... Mä en itse asiassa tiedä, tuleeko tänne kaikki modit, onko tässä edes mulla niin kuin mun kaikki modit, mitä tähän näkyy, ja, mutta silti voi olla pelissä enemmän tai... Mutta siis ne pitäisi tulla tähän näkyviin, silloin ne ainakin niin kuin toimii. Ja tuota, tai voi niitä niin kuin poistaa käytössä, mä en tiedä saako niitä takaisin käyttämään, en suosittele tuota käyttämään, ellei siinä modissa ole sitten jotain haittaa tai ette halua sitä modia käyttää. Eli teidän pitää olla vähintään kerran käynnistänyt peli ensinnäkin, että saatte sen mods-kansion sinne. Sitten menette sinne mods-kansioon, Windows 10 mennään näin. Eli siis te menette omiin tiedostoihin. Omat tiedostot tai jotain sinne päin, documents tai tiedostot. Täällä pitäisi löytyä My Games-kansio. My Games-kansion sisällä pitäisi olla Farming Simulator 2015 kansio. Siellä mods-kansio. Ja täällä on kaikki modit. Tuolla mä en muuten tee mitään. Eli tuota, tässä on mun kaikki modit tällä hetkellä, mitä mulla on. Jos joku haluaa ylillä täällä kaikkea näin, niin ne on mulla tällä hetkellä niin kuin täällä. Näin. Näinpä minä olen laittanut tämän videon kuvaukseen linkin, mistä pääsee tänne lataamaan Mediafirestä. Eli teille tulee joku tämänmoinen näkymä. Mitä tästä asti on tämä valkopohjainen, ainakin tällainen. Te voitte joko ladata tältä yksitellen vähän katsoa nimiä, modia, tai te voitte tästä painaa valita kaikki ja download. En tiedä miten se käy, mutta tämä näyttää, että 64 valittua ja näin. Mutta sitten myös yksi tapa, mistä ladata modia. Mä oon puhunut paljon lsfin.com. Täällä pitää mennä foorumille. Täältä pääsee lataamaan. Sitten rullailette alaha LS15 modit. Täältä valitsette vaikka esimerkiksi menette kartat. Täällä ladata kartat. Maatalouskartat. Menette vaikka Profin, se on multiplayer ready. Mister Teema tehnyt. Mikä mun pitäisi ladata uusi sitten, kun tekee päivitetyn version, se on sahas tai vikaa. Ei peli käynnisty. Sitten painatte lataa tästä. Tämä on esimerkki. Tämä on vielä hyvä esimerkki, kun tämä pitää untsipata. Eli teillä pitää olla WinRAR-ohjelma. Laitatte kokeilleen WinRAR. Ensimmäinen linkki. Virallinen win-rar.com. Download WinRAR. Ja jos on 64-bittinen Windows-versio, painatte sitä. Te lataatte sen, asennatte sen. Mulla on toi jo ladattuna, pitäisi olla itse asiassa kansiossa, joo, siellä on muutama. Laittaa siellä ei ole mitään. Sitten te avaatte se nyt tästä mä en tiedä, se valittaa jotain. Kun tässä on joku on muka viohtunut joku tiedosto. Mutta siis tämä purkaminenhan siis tapahtuu näin. Eli te avaatte sitten sivuun tämän mods-kansion. Mä saan nyt sen vaan avattua näin helposti, kun mä siellä ollut. Purkaminen tapahtuu muun muassa näin. Tämä on se WinRAR-ohjelma. Te valitsette kaikki. Mustamaalaatte. Valitsette jostain täältä näin. Extractu. Ja sitten valitsette sieltä kansion, minkä ne menee täältä. Ja sitten OK. Tai te teette niin kuin minä aina teen. Mä heitän täältä näin kaikki tänne. Ja sitten se tässä menee ja sitten se voi kysyä, jos siellä on jotain saman nimistä.
näin edelleen, että mä en nyt laita, koska mulla on jo ne kaikki, niin mä en nyt laita, niin pitää laittaa replace. Mutta siis, justiin se tällä lailla toimii, jos pitää purkaa, jos ei tarvitse purkaa, tiedä minkä se te olette ladannut, se vedätte sen, tai laitatte sen tänne mods-kansioon, niin sen modin pitäisi toimia. Ja mitenkä minä muutan modin hintaa, tapahtuu näin. Mikähän olisi kallis täällä, mä en ole itse asiassa yhtään varma. Elhotwin 600. Mennään mod XML. Eli ensimmäisellä kerralla, kun te ette saa sitä varmaan auki notepadillä, se pitää siis vaikka siirrytte sen työpöydälle, mistä löydätte sen. Menette optionsiin, asetuksiin tai näin. Vaihdatte tänne notepadin. Tai minkä tällaisen muokkausohjelman haluatte. Sitten te voitte aukaista sen. Sitten etsitte, missä lukee prise. Tai itse asiassa mieluiten sen kannattaa tehdä näin, että laittaa tänne ensimmäisille riville johonkin tämän vilkkumaan Ctrl F. Taikka sitten, missähän se oli, joo, täällä Find, Edit, Find. Ja sitten laitatte sinne prise, eli hinta. Sitten te menette täältä näin, mustamaalaatte sen hinnan, sieltä ei mitään muuta, muokkaatte sinne ykkösen. Ja tässä pitää olla tarkkana, että ette täältä sitten poista mitään muuta. Ja täällä on joku hinta, näin. Täältähän saisi katsottua, tämä on niinku, tämä nyt on peräosan, vissiin Rearm Mountedin hinta oli siinä, ja mitä saa tuolla lailla vähän katsottua. Siellä voi olla muutama, jos on monta niinku samassa modissa. Sitten painatte Ctrl S, niin kuin minä tein nyt. Tai sitten täältä Ctrl S save. Sitten heitätte sen mod desk XML tiedoston takaisin sinne, mistä sen otitte. Näin. Se korvattiin sinne. Ja näin, modin hinta on muutettu. Sen modin hinta on nyt muutettu. Se on näin yksinkertaista. Ja onkohan siinä muuta? Onkohan tässä nyt muuta? En tiedä, sitten ei muuta kuin eikä siinä muuta kuin pelailemaan. Pistäkää kommenttia, jos on kysyttävää. Toivottavasti selvitti tämä video teille paljon tai näin. Ja toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa tykkää videosta, jos yhtään auttoi ja näin edelleen. Mä toivon, että tämä oikeasti auttoi monia. Ja mä tosiaan laitoin tänne ihan vaan, koska mun pitää yhdelle, että mä pääsen sitä multiplayeria pelaamaan. Eli apotiarella viikon sisällä varmaan tuloa multiplayer-jaksosta video, niin pitää hänellekin jakaa näitä modia, niin mä ajattelin, että tää on hyvä paikka, koska Skypen kautta tai mitä ei kannata laittaa, niin tässäkin meni tänne monta tuntia näitä laittaa, että sitten siis yli 2 päivää. Mutta niin, mä tää mediafiri ei oikein nopealla näitä ota, mutta täältä vaan lataalitte tällä hetkellä kaikkia ladut on ollut, että ei oo kukaan latainnut, niin lataalemaan vaan ja ei mitään. Ja kun mun näyttää täältä vielä esimerkki, miten täältä ladataan. Jos te nyt lataatte täältä vaikka yhden, te valitsette sitten sen, no siis, jos nyt valitsette kaikki, niin te teette samalla lailla. Saa monella tavalla ladottaa, mutta muun muassa näin. Valitsette sen täältä näin. Painatte download. Sitten se tulee tällä lailla. Painatte taas download. Silloin lukee vielä, että varmasti, että mitä te lataatte ja kaiken näköistä. Lataatte sen sieltä. Se latailee sitä. Näin, meitsi menee jo kansioon, mihinkä se tulee. Jännä, se menee mulla musat kansioon. Vai ei mitään. Sitten se mods kansio. Eli Hankmo. Tämä tuli tänne ladattua. Senhän saa katsottua näin, jos sitä pitää purkaa, mutta näitä mun mediafire, mitkä mä oon tuolla laittanut, niistä ei mitään pidä purkaa. Niille on kaikki jo tehty, koska ne on niin kuin valmiiksi tuo mun mods-kansio. Mutta jos se pitäisi purkaa, niin sinne on ihan hyvä katsoa tänne sisällä. Mulla ei ole maksettua versio. Täältä jos täällä on niin kuin muita RAR-tiedostoja täällä, niin silloin yleensä pitää purkaa, tai jos ei ole moddesk. Siitä on hyvä katsoa, jos ei ole tuota moddeskia, niin se pitää purkaa. Mutta tätä ei pidä purkaa, niinpä se vaan siirretään sinne mods-kansioon. Eli se mette ole valmiiksi. Ja mä en sitä replacea, kun mulla se on jo. Näin.
Juuri tällä lailla. Ja sitten se modi pitää olla toiminnassa. Ei sen hankalampaa. Ei sen hankalampaa. Noniin. Ei mitään. Meitsi kiittää ja kuittaa. Nähdään ensi videossa. Se on moikka moi. Moi moi. Mörjet.